No niin, eli siis Hanna Tulensalo ja toimin tosiaan kehittämispäällikkönä Pelastakaa lapsissa. Siellä ollut nyt tämän kevään, tästä keväästä alkaen. Ja sitä ennen olen toiminut pitkään kuntapuolella, tehnyt kehittämistyötä pääkaupunkiseudulla ja pääkaupunkiseudun eri kunnissa. Ja mun niin kun tulokulma tähän päivän teemaan, eli arviointiin, monialaiseen, monitoimijaiseen arviointiin, tulee nyt nimenomaan täältä lastensuojelun näkökulmasta. Eli on 2000-luvulta asti juuri tätä arviointia kehittänyt, ensin Helsingissä kohtaavaa lastensuojeluhankkeessa, sitten pääkaupunkiseudullisesti. Sitten mulla on ollut ilo, että olen päässyt olemaan mukana monta vuotta pääkaupunkiseudun praksiksessa, eli yhteistyössä yliopiston kanssa sitten myöskin tilannearviota opettanut Helsingin yliopiston opiskelijoille. Ja sitten olen ollut mukana nyt tässä julkaisussa, jota ollaan THL:n kanssa yhteistyössä kirjoitettu. Ja mun nyt pitkälle tämä mun puheenvuoro perustuu siihen julkaisuun, sen johdantoon, jota ollaan yhdessä Päivin ja Anna-Maria Jaakolan ja tuon Johanna Hietamäen kanssa kirjoitettu. Ja siis tämä julkaisu on tulossa syyskuussa. Ja on ainakin työnimeltään kohti lapsen tilanteen ja tuen tarpeen arvioinnin kansallista mallia ja tietoa lastensuojelun kehittämisen pohjaksi. Ja no niin, eihän tästä mitään tule, paperit leviä. Joo, mä ensimmäisen dian laitan vaan siitä eteenpäin, niin kokosin vähän tämmöistä jatkumoa, että mitä lastensuojelun ympärillä tämän arvioinnin kehittämisen teeman alla ollaan tehty, ja ollaan tehty aika paljon siis tuolta 2000-luvulta alkaen, alusta alkaen, että silloin tosiaan tämä lapsikeskeinen tilannearviomalli, sitä tehtiin yhdessä asiakkaiden ja sosiaalityöntekijöiden kanssa Helsingissä, ja samaan aikaan Pesäpussa tehtiin hyvää kehittämistyötä saman asian ympärillä. Ja siitä oikeastaan lähti sit liikkeelle tämmöinen kansallinen kehittäminen, kun silloin oli lastensuojelun kehittämisohjelma. Silloin kansallisesti alkuarviotyöryhmässä sitä pohdittiin, ja se on hyvin, hyvin käsittääkseni luettu ja käytetty sitten Mikko Rasen raportti siitä työstä. Ja siitä jatkumana jatkui valtakunnallinen kehittäminen, ja luotiin valtakunnallinen alkuarviomalli, ja luotiin tämmöinen kouluttajakoulutuskokonaisuus, jonka myötä on sitten useita työntekijöitä koulutettu. Samoihin aikoihin asettui 2008 silloinen lastensuojelulaki ja sen muutokset, jotka aika vahvasti vaikutti kyllä tähän arvioinnin toteuttamiseen niin kuin lastensuojelun näkökulmasta, että silloin arviointi tuli selkeästi niin kuin omaksi lakipykäläkseen, ja sitä alettiin myöskin vahvasti varsinaisesti näitä niin kuin aikarajoja myöskin valvomaan, jotka nyt sitten tässä, kun ollaan asioita tutkittu, niin myöskin näkyy niissä arvioinnin käytännöissä tänä päivänä, että mitä nämä muutokset on siihen tuonut. No, kehittäminen on jatkunut edelleenkin, ja ihan hiljattainhan on siis päättynyt iso Väli-Suomen alueelle asettunut LASSE-hanke, jossa nimenomaan oli tämä lastensuojelutarpeen selvittäminen sen kehittämisen kohteena. Sen rinnalla kulki THL:n ylläpitämä oppimisverkosto, jossa oli arviointi keskeisenä teemana, yksi oppimisverkostoista. Ja samaan aikaan oli myöskin paikallista kehittämistä. Tähän laitoin nyt vain esimerkkinä Helsingin arviointikriteeristön, koska se on itselleni tutuin, mutta varmaan myöskin paljon muuta paikallista kehittämistä on rinnalla kulkenut. Ja oikeastaan tämän koko niin kuin jatkumon jotenkin synteesinä ajatellaan, että tämä olisi nyt niin kuin tämä julkaisu, että se kokoaisi. Siellä on erilaisia artikkeleita lastensuojelussa tehdyistä arvioinnista, joka kokoaisi jotenkin taas tätä, että missä mennään tällä hetkellä, ja samalla luotaisi pohjaa siihen niin kuin tulevaan kehittämiseen myöskin. Ja no sitten mä kokosin tähän ensimmäiseen dian näitä arvioinnin lähtökohtia ja tavoitteita. Jotenkin mä ajattelen itse, että on aina tärkeä pysähtyä siihen, että mitä sillä arvioinnilla nyt siis tavoitellaan, mitkä on ne lähtökohdat sen tekemiselle. Ja me ajatellaan, että se lapsen arjen ja elämäntilanteen niin kuin kokonaisvaltainen selvittäminen on niin kuin sen koko arvioinnin ihan ydintä, ja se, että se on yhteinen prosessi
lapsen ja lapsen läheisten kanssa, ja se on suhteissa ja suhteiden avulla tapahtuvaa. Ja että arvioinnin tulisi auttaa myös perhettä itseään jäsentämään sitä tilannetta itselleen. Siinä arvioidaan tuen ja palvelujen tarvetta, mutta se ei ole vain palveluohjausta tai niin kuin sitä asiakkuuden tarpeen arviointia, eli alkaako asiakkuus vai ei, vaan että se on sisällöllisempää. Arviointi asettuu ja on ehkä viime aikoina lastensuojelun näkökulmasta varsin keskeisesti asettunut siihen asiakkuuden alkuun, mutta itse olen aina nähnyt sen arvioinnin niin kuin koko asiakkuuden ajan rakentuvaksi ja jatkuvaksi, ja mielelläni puhun tilannearviosta, ei vain alkuarviosta. Ja arviointi on tärkeää myöskin siis siksi, että kyllä se on sen päätöksenteon edellytys, ja lastensuojelussa varsinkin tehdään hyvin niin kuin isoja päätöksiä, jolloin niin kuin se täytyy olla jotenkin niin kuin näkyvää ja avointa, että mihin arviointiin, minkälainen arviointi siellä on taustalla ja minkälaiseen yhteiseen arviointiin se perustuu päätöksenteko. No sitten nämä, mitkä me ollaan nyt hyvin pitkällisen prosessin jälkeen, mutta hyvin tiiviiksi kokonaiseksi pyritty kokoamaan, että no mitkä ne nyt sitten olisi tämän hyvän ja laadukkaan lapsen tuen ja tarpeen arvioinnin niin kuin keskeiset elementit. Ja siinä nämä kolme kohtaa on, joita nyt sitä aion avata tässä esityksessä jonkun verran. Eli että hyvin keskeisesti nähdään, että se on lapsikeskeinen ja se on yhteistyöhön perustuvaan työotteeseen perustuva. Siinä on keskeistä tämä tiedonmuodostuksen jäsentyneisyys. Ja sitten tämä työyhteisön ja organisaation tuki ja sitoutuminen ja arviointityöskentelyn yhteinen ammatillinen reflektointi on niin kuin niitä laadun edellytyksiä. No sitten tästä lapsikeskeisestä ja yhteistyöhön perustuvasta työskentelyotteesta, jos mennään siihen seuraavaan kuvaan. Eli siinä on nyt sitten koottu se, mitä olemme kansainvälisestä ja suomalaisesta sekä kehittämisestä ja tutkimuksesta nyt tällä hetkellä kooneet, että mitä se lapsikeskeisyys siinä arvioinnissa tarkoittaa. Tähän pystytte sitten paremmin perehtymään, kunhan se julkaisu tulee, mutta nyt kokosin tämän kuvan tässä kohtaa siitä kertomaan. Eli se lapsen kohtaaminen tai lapsikeskeisyys saattaa jossain kohdin typistyä ajatteluksi siitä, että se on lapsen tapaaminen ja sitten se on tehty, mutta se on kovin paljon muuta. Ja itsessään se lapsen kohtaaminen on myöskin paljon sitä tapahtuu moninaisissa tilanteissa ja silloin on niin kuin tärkeää huomioida se, että miten niissä kaikissa kohtaamisissa ja tapaamisissa sitten se lapsi kohdataan ja otetaan mukaan siihen työskentelyyn. Mutta lapsikeskeisyys on keskeisesti myöskin niin kuin lapsen ottamista mukaan siihen tiedon tuottamiseen. Eli kootaan sekä lasta koskevaa tietoa, mutta nähdään lapsi myöskin itse tiedon tietäjänä ja tiedon tuottajana. Ja se on myöskin tiedon reflektointia ja käsittelyä yhdessä lapsen kanssa. Ei vain niin, että lapsi tuottaa sitä tietoa, vaan sitä jatketaan myöskin hänen kanssaan niin kuin sitä pohdintaa siitä, että mitä tämä tieto sitten tarkoittaa. Ja se on keskeisesti myöskin lapsen tilanteen yhteistä tulkintaa ja ratkaisuvaihtoehtojen etsimistä. Eli otetaan myöskin ne lapsen näkökulmat mukaan siihen yhteiseen pohdintaan siitä, että miten näitä asioita sitten voidaan ratkaista. Ja voisin vielä sanoa sen, että lapsikeskeisyys usein saattaa näyttäytyä ehkä tämmöisenä, että lapsi saatetaan irrottaa siitä omasta kasvu- ja kehitysympäristöstään. Mutta tämä lapsikeskeisyys ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että lapsi nähdään hyvin keskeisesti aina osaksi siihen omaan yhteisöön kuulumista. No sitten oikeastaan jo mitä äskeisessäkin puheenvuorossa tuli siitä arvostavasta kohtaamisesta, niin kyllä tämä luottamusta rakentava ja se yhteinen ja niin kuin asiakkaita kunnioittava tapa on hyvin olennaista ja keskeistä.
että on tärkeää ottaa huomioon sen tilanteen aiheuttamat ristiriitaiset tunteet. Ja että se on tutkittu sitä, että heti se alkuvaihe niin kuin vaikuttaa koko siihen yhteiseen arvioinnin prosessiin ja osallisten sitoutumiseen siihen työskentelyyn. Eli kunnioittava kohtaaminen, joka pitää sisällään myöskin sitä riittävän tiedon antamista ja osallistumisen mahdollisuuksia siihen arvioinnin tekemiseen. Ja sitten se tasapaino vahvuuksien ja voimavarojen ja huolien ja ongelmien välillä on keskeisesti sekä lasten että vanhempien toive, että tämä tasapaino säilyy. No sitten mennään tähän tiedonmuodostuksen jäsentyneisyyteen. Eli sitä tietoa tulisi rakentaa kokonaisvaltaisesti ja monitoimijaisesti. Arviointiteemoja tulisi määritellä niin, että ne on myöskin lapsikeskeisesti määritelty. Ja siihen liittyy keskeisesti myöskin dokumentointi. Tästä tiedon muodostuksesta ollaan myöskin mietitty sitä, että keiden kaikkien tietoa siis tarvitaan, kun arviointia tehdään. Ja meidän näkemyksen mukaan lapsen tieto on hyvin keskeinen, joka tarvitaan, mutta tarvitaan aina myöskin lapsen vanhempien ja läheisten tietoa siitä lapsesta. Ja tarvitaan myöskin ammattilaisten tietoa. Ja se voi tarkoittaa sitä, niitä ammattilaisia, jotka on hyvin lähellä sitä lapsen arkea ja elämää, joilla on niin kuin paljon ymmärrystä siitä, että miten lapsi toimii arjessa. Tai se voi olla sitten hyvin tämmöistä niin kuin jo ammattilaista tietoa vaikka niin kuin lapsen kasvusta ja kehityksestä esimerkiksi. Näitä on runsaasti esimerkkejä siitä. Mutta että näitä kaikkia osapuolia tarvitaan. Ja otin vielä tähän yhden dian mukaan niin kuin sosiaalityön asiantuntijuudesta ja että miksi se yhteinen arviointi ja näin niin kuin tietojen, monien tietojen yhteen kokoaminen on niin kuin sosiaalityölle tärkeää, koska meidän niin kuin sosiaalityön asiantuntijuus rakentuu pitkälle siihen työntekijän ja asiakkaan tiedon saumakohtiin. Niin puhutaan avoimesta asiantuntijuudesta, horisontaalisesta asiantuntijuudesta ja jaetusta asiantuntijuudesta. Eli että miten asiakkaan asiantuntijuus omasta elämästään tulee esiin arvioinnin aikana. Ja onko se yhteinen prosessi lapsen ja hänen läheisten ja muiden toimijoiden kanssa. Ja sitten tähän kuvaan ollaan koottu sitä, että miten se tiedon rakentaminen kokonaisvaltaisesti ja monitoimijaisesti voisi sitten tarkoittaa. Eli yksinkertainen kuva, mutta sillä kuvallahan pystyy kertomaan enemmän kuin sanomaan. Tässä ollaan hyödynnetty tämmöisen tutkijan kuin Fernin ajatuksia lapsijohtoisesta monitoimijaisesta käytännöstä ja vähän muokkailtu sitä tähän suomalaiseen tapaan. Eli me ajatellaan sillä tavalla, että siinä keskiössä on se lapsen elämäntilanne, hoidon, tuen ja huolenpidon ja niiden vahvuuksien ja voimavarojen selvittäminen. Ja että katse olisi niin kuin niissä. Ja silloin kun ympärillä on monia toimijoita, niin se täytyy olla jotenkin niin kuin mietittynä, että mihin se katse silloin siis kohdistuu, mikä on siellä arvioinnin keskiössä. Ja että jokainen toimija siellä ympärillä niin kuin tuo siihen sen oman kokemuksensa, näkemyksensä ja asiantuntemuksensa. Ja tässä ymmärryksessä lapsi todella on se yksi toimija siellä muiden joukossa. Mutta edelleen täytyy siis kiinnittää huomiota siihen, että siinä monitoimijaisessa yhteistyössä lapsi ei jää siinä sivuun. Että kyllä meillä edelleen on niin kuin iso vaara se, että aikuiset ja ammattilaiset ottaa sen tilan ja paikan ja vallan, että kaikkien täytyy olla herkkänä siihen, että se lapsi on ihan oikeasti siellä mukana yhtenä toimijana ja tietäjänä. No sitten lastensuojelun näkökulmasta mä ajattelen, että ja oma kokemus on se, että se yhteistyön monitoimijainen työskentely on itse asiassa koko sen työskentelyn ihan ydintä, että kyllä lastensuojelussa harvoin toimitaan ihan yksin, että sillä tavalla tämä suunta monitaimeisen yhteistyöhön on kyllä varsin tuttua. Ja
Suomessa tämä arvioinniprosessi on nimenomaan jäsentynyt useimmiten tämmöisenä niin kuin prosessina, prosessikaaviona, joka mun mielestä niin kuin mahdollistaa monenlaisia niitä yhteistyön ja yhdessä tekemisen paikkoja ja tapoja, että tässä on nyt koottuna niitä, mitä on jo niin kuin tehty ja kokeiltu, ja nyt tässä tämä arvioinnin tekeminen moniammatillisena tiiminä, siitä on jo kokeiluja olemassa, ja nyt keskeisesti myöskin yksi tämän niin kuin kehittämisen ja kokeilemisen niin kuin kohde. Mutta voi olla tosiaan arvioinnin työparina tekeminen tai sitten niin, että osallistutaan samoihin tapaamisiin. Erilaisia tapoja. No sitten tämä arviointiteemojen lapsikeskeinen määrittely. Että me ollaan sitä paljon pohdittu ja ollaan sitä mieltä, että ne arvioinnin kohteeksi valittavat asiat ja lapsen tilannetta esentävät teemat tulee olla perusteltuja. Ja tuossa julkaisussa on koontia siitä, että miten niitä kansainvälisissä ja suomalaisissa malleissa on jäsennetty ja mihin niin kuin taustateoreettiseen ajatteluun ne pohjautuu. Siellä usein on lapsen kasvua ja kehitystä koskevaa tietoa, vanhemmuuden edellytyksiä ja lapsen tarpeita brittiläisessä mallissa. Sitten voi olla lapsen turvallisuuden varmistaminen se keskeinen tausta-ajattelu. Ja sitten taas näissä niin kuin suomalaisissa tavoissa se arviointiteemat on niin kuin keskeisesti jäsentynyt lapsen arjen ja sen toimintaympäristön ytimeen. Että saadaan ymmärrystä siitä, mikä on se lapsen arki. Sitten me ajatellaan, että keskeisesti, laita vaan seuraava täppä. Että tavallaan niin kuin semmoisia yksiä keskeisiä, mitä edelleen tulee niin kuin kehittää ja miettiä, on niin kuin se, että millaisista elementeistä se lapsen hyvinvointi koostuu ja mikä on siis se teoriapohja, johon se arvioinnin viitekehys nojaa. Eli tämä on niin kuin semmoinen suomalaisessa keskustelussa ollut vahvasti jotenkin se tarve, että nyt tätä pohjaa pitää niin kuin vahvistaa. Että mitkä on ne teemat, jotka on lapsen kohdalla tärkeimpiä arvioinnin kohteita ja miten niin kuin sitten tämä viitekehys auttaa ja ohjaa siinä tiedon tulkintatyössä. No sitten me ollaan tässä tätä tekstiä kirjoittaessa niin kuin pohdittu sitä, että kun on tosiaan erilaisia tapoja jäsentää sitä tai hakea sitä teoreettista taustaa sille arvioinnin viitekehykselle. Ja sitten me ajatellaan, että lapsikeskeisyys ja lapsen niin kuin toimijuus ja lapsen osallisuus ja lapsen tieto pitäisi hyvin keskeisesti olla myöskin siellä taustateoreettisessa ajattelussa. Ja senpä takia me ollaan nostettu tämmöinen lasten hyvinvoinnin malli, eli mallia, jossa lapset itse ovat olleet kertomassa siitä, mikä heille tuottaa hyvinvointia. Että mitä jos meillä Suomessakin otettaisiin tällaista ajattelua sen teoriapohjan ja sen viitekehyksen määrittämiseen, että se on lähtökohtaisesti jo semmoinen, että siellä on mukana ne asiat, mitä lapset itse kokee. Ja tämän kansainvälisen tutkimuksen mukaan niin lapsille itselleen on tärkeää ensisijaisesti niin kuin tämä emotionaalinen hyvinvointi ja ihmissuhteiden toimijuus. Niin mitä tämä tarkoittaisi sitten niinä teemoina esimerkiksi, että mitä lasten perheiden kanssa käydään sitten arvioinnin aikana läpi. No sitten yksi keskeinen tekijä arvioinnista on sen dokumentointi. Ja sitten se kysymys, että onko dokumentointi avointa ja osallistavaa. Sosiaalityössä se kehittämisen suunta on pitkälle ollut juuri tämä, että me nähdään myöskin se dokumentointi yhteisenä työskentelynä. Ja se on osa tiedonmuodostusta ja sitä yhteistä arviointia. Ja että siinä dokumentoinnissa tulisi käydä esiin se tiedonmuodostuksen kokonaisuus, miten siis sitä tietoarvioinnin aikana on haettu, tuotu esiin, ja myöskin keskeisesti se arvioinnin lopputulos,
perusteluineen. Ja mä ajattelen, että dokumentoinnissa tulee kehittää myös lapsen tiedon ja lasta koskevan tiedon kokonaisuutta silloin, kun asiakkuus perustuu pitkään työskentelyyn. Eli onko meillä semmoisia dokumentoinnin paikkoja, että se tieto niin kuin kerääntyy ja kasaantuu, että se arviointi ei typisty vaan siihen yhteen kohtaan ja siihen yhteen tiedon yhteenvetoon, vaan niin kuin se ymmärrys rakentuu ja miten niin kuin meidän dokumentoinnin järjestelmä tukee sitä, että siellä on sitä tietoa myöskin siitä, se tulee niin kuin näkyviin, että mikä on niin kuin se lapsen arjen kokonaisuus aina kulloisessakin tilanteessa. Että se pitäisi ikään kuin mahdollistaa sen tiedon päivittämisen. Et nyt meillä keskeisesti on asiakassuunnitelma, se johon pitkän asiakkuuden aikana se tieto kasaantuu. Mutta onko se, kokoako se riittävästi sitä tietoa lapsen sen hetkisestä tilanteesta? 5 minuuttia. Dokumentoinnissa erityisesti ehkä on edelleen niin kuin paljon kehittämistä sen suhteen, että siinä säilyy se lapsiystävällisyys. Kun dokumentointi on keskeisesti myöskin sitä tiedon reflektointia yhdessä lapsen kanssa, niin silloin sen dokumentoinninkin pitäisi olla lapselle ymmärrettävää. No sitten tämä työyhteisön ja organisaation sitoutuminen on tietysti niin kuin laadukkaan arvioinnin aivan ehdoton edellytys. Että laitan vaan eteenpäin. Että se työyhteisö tukee sekä yksittäisen työntekijän että tiimien tasolla tapahtuvaa reflektointia. Ja yhteinen viitekehys voisi auttaa sitä asiakkaiden tilanteiden monipuolista käsittelyä ja myöskin vaihtoehtoisten tulkintojen tekemistä. Ja siitä sanoinkin jo. Sitten näiden laatutekijöiden ohella olemme miettineet myöskin sitä, että no mitä sitten osaamista tarvitaan, ja siinähän tietysti keskeisesti organisaatiolla täytyy olla se tuki sille, että työntekijöillä on se riittävä osaaminen, että on riittävä tiedollinen, taidollinen ja teoreettinen osaaminen monista lapsiin ja lapsuutta koskeviin tietoihin ja tietoa lapsen hyvinvoinnista ja toimijuudesta ja siitä toimintaympäristöstä. Ja sitten sitä taidollista osaamista, eli siihen suhdeperustaiseen työhön, vuorovaikutustaitoihin ja myöskin niin kuin menetelmäosaamista sen prosessin hallintaan ja siinä käytettäviin työvälineisiin. Ja sitten näitä tiedon käsittely- ja reflektointitaitoja, että taitoa tehdä sitä synteesiä kerätystä tiedosta ja erilaisten selitysten kriittistä arviointia. Ja kykyä analysoida ja suhteuttaa toisiinsa lapsen ja perheen tilanteessa olevia muutostarpeita ja voimavaroja. Ja keskeisesti eettisen työskentelyn taidot, joista käsittääkseni on seuraava, eli viimeinen dia. Kyllä. Eli eettisyysarvioinnissa on semmoinen laatutekijä, mitä ei niin kuin voi millään tavalla ohittaa. Ja millaista Laitinen ja Väyrynen on koonnut hyvin niin kuin hienosti niin kuin keskeiset eettiset periaatteet, että sen täytyy olla oikeaa, oikeudenmukaista ja stereotypioista vapaata tietoa. Täytyy tunnistaa asiakkaan tilanteen mahdollisen arvottamisen, normittamisen tai kategorisoinnin. Ja pyrkimykseen ymmärtää asiakkaan monitulkintainen tilanne ja kykyä tunnistaa ratkaisujen moraalista taustavirettä. Ja lastensuojelussa erityisesti valtasuhteiden ja vallankäytön tiedostaminen on ihan keskeisiä eettisiä periaatteita. Kiitos. Tässä varmaan on nyt sitten kanssa muutamille kysymyksille ja kommenteille aika ennen seuraavaa esitystä. Kiitos. Leijona-emoista Janet Grundström. Mulle tuli mieleen tuossa, kun perheelle
tehdään tai teette arviointia, niin me törmätään aika usein siihen, että sitten se lopputulema eroaa aika paljon siitä perheen omasta kokemuksesta. Eli perheen arvio omasta tilanteesta on ihan, voi olla jopa täysin poikkeava kuin se ammattilaisen tekemä arvio. Et, haluaisin lähinnä tietää ehkä tuosta kirjaamisesta, että kirjaatteko te jotenkin sitten sen perheen oman kokemuksen siitä lopputulemasta? Lopputulemasta? Kyllä, eli jos nämä poikkeavat toisistaan, tämä ammattilaisen tekemä arvio ja perheen tekemä arvio. No siis kyllä mä keskeisesti sanoisin, että sosiaalityössä on niin kun se dokumentointi perustuu moniäänisyyteen. Että kyllä siellä pitäisi näkyä, paitsi se työntekijän ääni, niin kyllä siellä pitäisi näkyä se perheen ääni ja lapsen ääni ja niin eri toimijoiden äänet. Että kyllä niin, se on niin kun se periaate, mihin niin kun sosiaalityön dokumentointi kyllä nojaa. Mutta ihan kaikesta, mitä käytännössä tapahtuu, niin en tietenkään niin kuin osaa sanoa, mutta ne, niin kuin, ne mallit, mitä Suomessa on ollut käytössä tämän arvioinnin osalta, niin kyllä siinä se on niin kuin perustunut myöskin siihen, että siellä nimenomaan pitäisi näkyä tämä moniäänisyys, unohtamatta sitä kuitenkaan sitä työntekijänkään ääntä, että niin kuin se tasapuolisuus siinä, mutta periaatteen tasolla ainakin näin. Juuri-nimeä Harri Sorankylän perusturvajohtajan. Tiesin näyttää kysymyksen koulutuksen näkökulmasta. Esimerkiksi miten sosiaalityön koulutusohjelmissa tai sosiaalityön koulutusohjelmissa huomioidaan nämä osaamisen tarpeet, vai onko siellä se koulutus edelleen liian teoreettista, kun tullaan kentälle? No, tämä on ihana kysymys, koska olen osallistunut pitkään käytännön opetukseen Helsingin yliopistossa. Niin kyllä mä näen, että kyllä siis nähdään keskeisenä myöskin näiden ihan niin kuin käytännöllisten, sen käytännön ja teorian niin kuin yhteensovittaminen, joka ehkä parhaimmillaan tulee näissä käytäntöjaksoissa, joita Helsingissä tällä hetkellä on 5. Mutta nyt puhun yhden yliopiston näkökulmasta ja en tietysti tunne ihan tarkkaan nyt juuri tällä hetkellä kaikkien yliopistojen tilannetta. Joo, eli Monika tuolta Kasvajat ry:stä. Millä tällä hetkellä arvioidaan, millä tällä hetkellä asiakkaat pystyvät arvioimaan sitä palvelun laatua heidän näkökulmastaan ja sitä, että heidän äänensä on tullut kuuluviin ja että he on saanut yhdenvertaisia lopputuloksia muihin asiakkaihin verrattuna? Millä sitä tällä hetkellä mitataan ja arvioidaan? Tarkoitatko lastensuojelussa vai ylipäätään? Vai niin kuin no voit puhua lastensuojelusta tai ylipäätään, tai mikä sun osaaminen on, millä tasolla sä oot niin kuin tottunut näitä? No mä ajattelen, että se perustuu hyvin pitkälle tähän yhteisen arvioinnin periaatteeseen. Että oikeastaan vähän sitä samaa, mitä edeltäjäni tuossa puhui siitä, että kuitenkin siis siinä ajattelussa, mikä niin kuin itsellä on hyvin vahva ja voimakas, on se, että me ollaan niiden niin kuin asiakkaiden kanssa tasavertaisessa. Että vaikka olisin itse ammattilaisen asemassa, niin silti mä ajattelen, että se täytyy tehdä niin kuin yhdessä se arviointi ja niin kuin katsoa sitä siinä lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta. Että silloin kun parhaimmillaan se toteutuu yhteisenä arviointina, niin mun mielestä siinä arvioidaan myöskin sitä niin kuin laatua ja laadukkuutta ja siinä, että miten tässä arvioinnissa ollaan onnistuttu. Miten sitä mitataan? No mä ajattelen, että sitä mitataan tuolla tavalla. Mä ajattelen mittaamisen muunakin kuin ihan niin kuin mittareina. Onko meillä vielä aikaa? Yksi kysymys vielä täältä. Seppokin. Mä olisin kysynyt tätä dokumentoinnista. Mä olin 12 vuotta lastenkodin johtaja ja dokumentoinnin määrä lisääntyi eksponentaalisesti joka vuosi. Ja loppuaikana tuotettiin huomattavasti enemmän paperia kuin sitä mitään muuta. Että jatkuuko tämä sama trendi edelleenkin? Tähän lienee ainoa oikea vastaus, ei tietenkään.
No, mutta osuit kyllä ihan keskeiseen asian ytimeen ja tiedän niin kuin käytännön työssä pitkään toimineena niin kuin tämän haasteen, tämän dokumentoinnin kanssa. Mä näkisin, että edelleenkin niin kuin, no, sosiaalityössä tehtävä dokumentointi, sillä täytyy olla tilaa siihen niin kuin asiakkaiden, lasten, nuorten, perheiden siihen niin kuin narratiiviseen tietoon, mutta se ei saa mennä niin kuin överiksi, että sieltä tuotetaan niin kuin sivutolkulla ja niin kuin hirveitä määriä. Mutta että kyllä se niin kuin on myöskin se tiedon muodostuksen ja semmoisen yhteisen arvioinnin väline, se yhteinen. Ja sen takia ehkä suositaan tätä avointa yhteistä dokumentointia, eli sitä tehdään myöskin niin kuin yhdessä käytännössä. Mutta myönnän kyllä, että mä ajattelin, että olisi myöskin niin kuin tarvetta semmoiseen aika sen tiedon niin kuin kokoamiseen, semmoisen aika selkeään ja ytimekkääseen kokoamiseen, ja että siinä voisi olla kuitenkin yksi haaste myöskin tähän jatkokehittämiseen. Että näitä kahta mä suosisin, sekä että se mahdollistaa sitä narratiivista tietoa, mutta myöskin sit sitä selkeää tiedon kokoamista. Enkä toivo, että se lisääntyy varsinkaan enää. Kiitos Hanna. Varmasti kaikki olemme samaa mieltä, että jos tarvitsee valita, niin ennemmin laatua kuin määrää. Mutta tässä välissä haluan sanoa myöskin sen, että kun me pääsemme tätä aamupäivää eteenpäin, niin meillä koko ajan tietysti tarkoituksena on saada enemmän ja enemmän ajatuksia siitä tähän arviointiin liittyen, mutta myöskin siirtyä sitten kohti sitä työpajatyöskentelyä, ja Hannahan tulee olemaan sitten tässä yksi vetäjä tässä meidän monitoimijaisen arviointimallin työryhmätyöskentelyssä.